Mehiläiset talvehtivat talvipallossa, jossa siipilihaksiaan värisyttämällä ne pitävät pesänsä lämpimänä ja hengissä kevääseen saakka. Pesän populaatio talvella on noin 20 000 mehiläistä. Emo aloittaa pienen sikiöinnin jo helmikuussa, mutta muninta on vielä hyvin varovaista. Luonto on viisas, sillä emo ei halua pesään liikaa väkeä, kun pesän ruokavarojakaan ei pysty talvella lisäämään. Mehiläisten talven aikana syömä ruoka on muuttunut pesän lämmittämiseen käytettäväksi energiaksi, joten ensimmäisen lämpimän kevätpäivän koittaessa mehiläiset lähtevät niin sanotulle puhdistuslennolle tyhjentämään talven aikana täyttynyttä suoltaan. Kun valon määrä lisääntyy, ulkolämpötila nousee ja pesään tuodaan ensimmäiset siitepölykuormat. Emo saa signaalin, että uusi kesä on jälleen tulossa ja pesä tarvitsee lisää väkeä tulevaa pääsatoa varten. Mehiläiset käyttävät siitepölyä proteiinin lähteenä, joten sen kysyntä räjähtää keväällä, kun pesään tulee entistä enemmän toukkia, joita työmehiläiset ruokkivat. Emo voi munia nyt päivässä jopa 2000 munaa, elämänsä aikana jopa 1 miljoona jälkeläistä. Pesän väkiluku kasvaa toukokuussa rajusti ja samalla kasvavat myös mehiläishoitajan työt. Pesän populaatio kesällä on noin 60 000 mehiläistä. Suomen kesä on lyhyt ja niin on myös mehiläisten satokausi. Keskimäärin mehiläispesä kerää noin 30–35 kiloa hunajaa kesän aikana. Alkukesällä alkaa myös niin sanottu parveilukausi. Parveilu on mehiläisten luontainen tapa lisääntyä. Kun pesän väkiluku on noussut kohisten, voivat mehiläiset todeta, että pesä on tarpeeksi vahva jakaantumaan. Tällöin vanha emo ja noin puolet mehiläispesän asukkaista jättää pesän etsiäkseen itselleen uuden kodin. Mehiläiset keräävät 90% sadosta kesä-heinäkuun aikana. Hurjimpana satoaikana pesään voi kertyä yhdessä vuorokaudessa jopa 5 kiloa hunajaa. Mehiläispesän eli niin sanotun superorganismin kokonaisvaltaista toimintaa ohjaa parviäly. Mehiläisillä ei ole omia intressejä, vaan jokainen teko tehdään seuraavan sukupolven hyvinvoinnin eteen. Syksyn saapuessa ruokaa ei enää luonnosta löydy. Viimeisiä kukkivia satokasveja ovat jättipalsami ja kanela. Kun pesä on kesällä kasvanut, niin emo on tietoisesti muninut myös kuhnureita. Kuhnureiden ainoa funktio ja elämän missio on paritella kesällä muista pesistä syntyneiden neitsytkuningattarien kanssa. Syksyn tullen pesän työmehiläiset kuitenkin tietävät, että kuhnureita ei enää tarvita ja ne heitetään pesästä ulos. Siinä missä kesämehiläiset elävät noin 6 viikkoa, talvehtivien mehiläisten elinikä on jopa 6 kuukautta. Kun pesässä vielä tässä kohtaa olevat viimeiset kesämehiläiset tuntevat elämänsä tulevan päätökseen, ne lentävät itse ulos pesästä, jotta muun pesän ei tarvitse käyttää niiden siivoamiseen voimavaroja. Talvella mehiläisten uhkana ovat varroapunkin lisäksi hiiret, tikat sekä lauhat talvet.
Mehiläishoidon vuoden tärkein yksittäinen toimenpide tehdään joulukuussa. Tällöin annetaan torjuntakäsittelyä varroapunkkia vastaan, joka on mehiläisten suurin vihollinen. Lumi tuo mehiläispesälle luontaista turvaa haittaeläimiä vastaan, joten hankeen hautautunut pesä odottaa tulevaa kevättä hyvässä suojassa.